Hyvät naiset ja herrat, Sami Helenius ja Jutta Markkanen. Tässä oli nyt sitä paljon puhuttua tangon taikaa. Mites tangon taika puraisi sinne jääkiekkomiehen suuntaan? Alpo. Kuutamo somerolaiseen tyyliin. Ehkä Suomen parhain ja hienoin tango. Sai tosi hienon esityksen ja erityisesti kaunis puku. Kiitoksia. Se oli hienosti sanottu. Mitäs meidän patamies? Ässä tulee just siitä, että te olette niin edelleenkin näyttävä pari. Musta tuntuu, että nyt ei ollut ehkä niin paljon irvistyksiä. Hyvä. Joo, mä luulen, että se oli niinku ehkä nyt jo asteen verran niinku vähemmän. Ja toi puku on huikeen hyvä. Ja se oli hirveän tyylikäs ja hieno tango. Ja oli makeita vuoroja, tosi makeita vuoroja, nostoja ja muuta. Mutta mä jotenkin tulen olemaan melkein kuin aidossa Jone Nikula täällä aina se joku. Se, että olikohan se kuitenkin vähän turhankin konservatiivinen ollakseen freestyle-numero, että verrattuna siihen ensimmäisen tangon, joka on kuitenkin rajumpi, rohkeampi irtiotto siitä perinteisesti, niin musta tuntuu, että toi on ehkä vähän, se oli vähän turhan turvallinen. No niin, ja onko turhan turvallisia mielipiteitä nyt siellä? No sulka edustakoon turva, koska se ei mitenkään muuten liity näihin mun kommentteihin, mutta ei ollut sopivaa merkkiä tällä kertaa. Asu on todella upea, ihanasti kuvasta tangotunnelmaa ja teillä oli siellä hienoja taitavia liikkeitä. Minusta teillä on hiukan kiireinen askelustyyli kuitenkin, että tangossa se olisi se ihana tunnelma, jos se askel saapuu nopea, mutta sillä pystytään vähän viipymäänkin, että niin semmoinen tietty rauha saisi vielä olla siellä. Ja millainen se rauha levisi Airan suuntaan? Joo, kyllä sitä vähän kaipasi, sitä sellaista rytmittämistä, sellaista vähän niin kuin synkooppirytmiä. Mielellään se tekisi kyllä terää. Mutta Marko ei tiedäkään, että miten paljon ennen irvisteltiin kilpatanssissa. Miehet vaan irvisteli, mua häiritsi ihan hirveästi. Mutta hänhän edustaa semmoista niin kuin sydänten murskaajaa, Salonkin leijonaa. Ihan selvästi. Joo, todellakin, jos tuohon olisi lisännyt, olisitte käyneet lavatansseissa katsomassa, kun suomalaiset miehet tanssii tangoa. Siinä on siis sellainen meininki, siis joku sellainen olisi tuohon väliin ollut, niin se olisi huikeita tehnyt kyllä. Rikkonut sen tanssin ja rytmin siis niin kuin huikealla tavalla, ja siinä olisi ollut sitä suomalaista. No niin, oletteko sitä käyneet lavatansseissa katsomassa, miten suomalaiset miehet tanssivat? No ei olla kerätty lavatansseihin kyllä viime aikoina, mutta täytyy ottaa Airan vinkistä vaari. Siellä sitten nähdään. Lavalla nähdään, joo. Selvä juttu. Kiitoksia. Joo, kiitoksia. Loistava esitys. Mähän säkin oot lähdössä. All right.